Moikka, mä oon Antti Grönlund, 31-vuotias isä, aviomies ja toiminnanjohtaja Liedon Sauko-Ojalta ja vapaa-ajalla muun muassa kyläyhdistyksen varapuheenjohtaja ja aktiivinen reserviläinen MPK-kouluttaja ja nyt ehdolla kunta- ja aluevaaleissa. Pelastetaan lähipalvelut koko Varsinais-Suomessa, laitetaan hoitopolut kuntoon, oikea apu oikeaan aikaan ja oikeassa paikassa, vahvistetaan lasten ja perheiden hyvinvointia, riittävä tuki ja riittävän ajoissa. Politiikka, yhteisten asioiden hoitamista. Maatalous eli ruokaturva, kotimaisuus. Kesäloma, sitä odotellaan innolla.